Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Eletään tällä hetkellä syyskuun loppupuolta. Lähdettiin tänne Jonin kanssa teeren mehtyyssä ja tämänkertainen paikka on tämmönen ihan uusi meille. On tämmönen pikkunen suoaukka ja tämmönen kangas mehtä on tässä ympärillä. Ja moneen suuntaan tässä teeriä saattaa tulla ja uusi paikka on, niin vähän katsella, että mihin ne tänään mahdollisesti sitten tulee. Kohtuu tämmöistä tiheätä puustaa, pientä puustaa tuossa suolla on. Vähän vaikeuttaa siinä suhteessa ampumista. Mutta saa ainakin tänne oikein suopea on, että tämmönen sopiva upeetto aamusottu tälle aamulle. Ja ei tuultakaan ole, niin sekään ei häiri. Ruvetaan virittelemään passipaikkaa ja ei muuta kuin odotella, että monen aikainen teere tänne saapuu. Niin, ruvetaan sarsi kahtomaan tästä sopivaa ampumapaikkaa. Tässä on muutamia tuolla saan metrin päässä olevia puita tuossa semmoisella avonaisella kohdalla, että mihin olisi ihan hyvä ampua, jos ne niihin sattuu tulemaan. Ruvetaan tästä kahtelemaan paikkaa. Ja tosiaan hyvin tämmönen usvonen aamu on tänään, että saattaa että jonkin aikaa mennä, että teille tänään sitten edes tulee tähän. Että ei välttämättä tule hirveän aikaisin. Kello on toki tosiaan tällä hetkellä pikkusta vaille 7, että ei tässä välttämättä hirveän kauan kuitenkaan mene, että tapahtuma alkaa tulla. Kello on tosiaan nyt suurin piirtein puoli 8 aikaa ja ihan pikkuhiljaa alkaa tämä usva tästä laskea. Toivottavasti mitään niinku suhauttelua ei ole kuulunut, että teerestä ei mitään havaintoa toistaiseksi ole. Ihan yksittäisiä laukkauksia on kuitenkin tässä lähialueella kuulunut, että jotta lentoliikennettä tässä varmasti lähialueella on ollut. Eikö hauska juttu tuossa äskettäin sattui, kun tässä kytiseltiin ja kateltiin, että näkyykö mitä ei kuuluko mitään, niin tuossa takana on muutama aika pikkuinen mänty on, niin vaikka tässä pidemmän aikaa oltiin oltu, niin mehtohan sitä ruotasi lähteä lentoon. Ei kumpikkaan ei huomannut ollenkaan, että siinä olisi mitään. Pidemmän aikaa kuitenkin oltiin keritty tässä olla, niin eipä sitä tietenkään asettellut semmoisella hollilla ja sen verran kuitenkin matkaa, niin ei keritty ampumaan päästä sitä mehtaa, että se pääsi jatkamaan matkaansa. Melko hauska juttu kuitenkin, se on ihan vieressä pitkän aikaa oli ollut. Mutta ei sinne jää kuuntelemaan ja kahtelemaan, että monelta alkaa tapahtua. Nyt tuli ensimmäinen teeri tuohon. Vähän alta saan metrin päähän. Tällä hetkellä vähän tämmönen hankala paikka. Pitää ruveta kaatumaan, että miten pääsee tuohon. Sen verran onko se edessä, niin pitää katsoa, pystyykö tästä ruveta kokeilemaan, vai että pitääkö ruveta kiertelemään, miten niin pitää ruveta kohtaa kaatumatta, miten pääsit ampumaan paikalle.
sehän sattui sopivasti tuohon vähän alta 100 metriä teeri tuli ja vähän piti kohtaa kahtaa, vähän puuta eessä ja muuta, vähän huono alusta, mutta hyvä osuma ja teeri tuli kerrasta sieltä alas. Ukko teeri oli. Lähdetään seuraavaksi sitä linttua hakemaan tuolta. Siihen se on tippunut suoraan puu alle, mihin se ammuttikin. Ja ukkoteeri tosiaan ja varsin hyvän kokoinen ja kommien näköinen teeri. Ei muuta kuin takaisin tuohon kytispaikalle ja pääsee Joni seuraavaksi ampumaan vuoroon. Joo, tuossa vaihdettiin Tomin kanssa ampumaan vuoroa ja päivä sen verran edennyt tässä, että ensimmäiset suhautukset kuuluu tuosta noin 300 metrin päästä, niin suhautellaan tässä ja toivotaan, että tähän joku teeri hollille vielä tulisi tälle aamuun, niin ruvetaan odottelemaan. Ollaan pidetty vähän pitempi tauko tuosta suhaattelusta ja useammasta paikasta kuuluu nyt tuommoista pluputusta ja suhaattelua vähän epämääräistä, että ei tiedä onko te metästäjä vai poikateeri, mutta suhaatetaan nyt pari kertaa tässä ja ruvetaan odottelemaan, että tulisiko niitä tähän vähän lähemmäksi. Olipa komia tilanne. Mitähän tuo olisi? Joku 80 metriä ja komia ukkoteeri, siinä oli jo niin. Kaksi oli vierekkäin, niin toinen sitä saattiin puotettua. Lähdetään kahtumaan, että minkä näköinen teeri sieltä löytyy. Siitähän se teeri löytyy. Komia ukkoteeri näyttäisi tämäkin olevan ja osuma on siellä missä pitääkin olla tuolla kaulan tyveessä. Ja tämä oli tosiaan toinen ukkoteeri meille tälle aamuun, niin alkaa kiintiö olla tältä suolta nyt täysin. Niin lähdet tähän eväiden syöntiin ja tuumalla vähän aamun tilanteita. Mitä tapahtui ja käydään vähän noita meidän vermeitä läpi tässä samalla.
tultiin tähän Notskille fiilistelemään päivän tapahtumia. Ja tällä kertaa tosiaan oltiin tämmöisellä ihan meille uudella suolla. Ja tässä aikaisemmilla viikolla on tässä lähellä kävellyt koiran kanssa ja huomannut, että tässä lähellä teeriä olisi. Ja sitten saan semmoisen ajatuksen, että voisi kokeilla ihan aamulla hei käydä kahtelemassa, että tulisiko ne teerit tähän suon laittaa soemaan. Ja vähän tuli kiirustussa aamulla, kun teiltiin passipaikka, että missä olisi semmoinen hyvä passipaikka ja sektori ampua sitten vähän niin kuin joka suuntaan. Ja summu oli tosiaan vähän liiaksi asti tuossa aamulla ja tuo linnun tulo kesti aika pitkään aamupäivää ennen kuin alkoi näkymään ja kuulumaan mitään. Ja siinä ihan mukavasti kuitenkin teeri näkyy, varmaan semmonen 20-30 teertä yhteensä näkyy. Ja pari teertä tuli molemmille ihan hyvälle hollille ja päästiin sitä yhdet sitten puottelemaan. Ja se minun tilanne oli semmonen, että siinä tosiaan pitkään jo kuunneltiin, että nyt olisi teeri tuossa aika lähellä ja vähän epäiltiin, että voisiko se olla joku toinen metästäjä siinä, kun vähän epämääräisesti siinä suhaatteli. Ja sitten siinä vähän aikaa istuskeltiin ja katseltiin, niin sitten hoksattiin, että nehän oli teeret tullut siihen ihan 80 metrin päähän semmoisen kelon latvaa istuskelemaan. Ja siinä oli kaksi teeret tosiaan samassa puussa. Ja siitä sain sitten valita, että kumman ammun siitä. Ja sitten siinä oli semmoinen latvassa semmoinen mukavan näköinen ukkoteeri, niin se siitä saatiin boksautettua. Ja se oli semmoinen oikein mukava tilanne. Tuossa aikaisemmin oli puhetta, että käydään vähän läpi näitä vermeitä, mitä meillä tässä kesä- ja syksyn aikana on ollut käytössä. Ja tällä kertaa meillä pukuna on tämmöinen Repo Extremen Karelian X-Weight-puku. Ja mitä puolen vuoden aikana on kokemusta kertynyt tästä, niin käydään niitä vähän tässä läpi. Elikkä materiaalitahan tämä puku on tämmöinen erittäin pehmeä ja hiljainen tällä luonnossa liikkuessa. Ja muutenkin tämmöinen tosi kevyt käyttää, eli tämmöiselle liikkuvalle eräilijälle kautta retkeilijälle, niin erittäin hyvä valinta. Ja mitä erikoisuuksia tästä löytyy, niin housusta sekä takista löytyy molemmilta puolilta kamokuvioja. Toisella puolella se on oranssi ja toisella puolella sitten tämmöinen vihreä, komia väritys. Ja taskua löytyy monen eri lähtö, löytyy tämmöistä ventilaatiotaskua ja sitten löytyy isompaa taskua kuin muun muassa puhelimille ja muille tavaroille. Mutta jos kiinnostuit kyseisestä tuotteesta, niin laitetaan tuonne alas kuvaukseen linkkiä, mistä pystyy saamaan 10% alennuksen meidän koodia käyttämällä. Niin sitä kun käyttää, niin saapi mukava alennuksen kyseiseen tuotteeseen. Mutta ei tällä kertaa tämän kummempaa taas, niin me syöpästään ja pikkuhiljaa lähdetään siirtymään tuonne autolle päin ja jatketaan muita hommia. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro.